Jomatv-haastattelussa taksikaudeksi Joensuun mailla on siirtynyt Joosua Rättö. Mitä kuuluu? No kiitos, hyvää kuuluu, että joulu on vietetty ja nyt taas pari päivää tässä treenattu ja pelit lähestyyn ja hyvät fiilikset. Niin, siirryt täksi kaudeksi ykköspesiksestä Haminasta tänne Joensuuhun. Viime vuonna ykköspesiksi lyöjä kuninkuus, niin miltä nyt on tämä Joensuun mailla vaikuttanut? No hyvältä on vaikuttanut, että tuossa syksyllä olisi ollut 4 leiriä, tää nää tarki pyörii tuolla Tampereella, mutta hyvin on päässyt tähän mukaan. Ja kyllä mitä lähti niinku hakemaan, niin on odotukset täyttynyt ja varmasti on tullut kehitystä ja hyvät on fiilikset niin ylipäätään kaikesta, mitä täällä on seura ja joukkue. Nyt sitten vuoden ensimmäinen Pitkän Nurmen leiri ja nyt on ensimmäistä kertaa koko joukkuekin päässyt Pitkälle Nurmen reenaamaan, niin miltä on reenit vaikuttanut? No mukavaa, se on päässyt lyömään pitkää lyöntiä ja ehkä vähän enemmän niin kuin pelillisiä juttuja päästy käymään läpi. Ja ihan hyvät fiilikset. Nyt päästään pelaamaan pari peliä ja sitten myös nähdään, että miten on niin kuin harjoitukset tuottanut tulosta. Niin, huomenna alkaa Joensuun mailan urakka tuossa Talvisuperpesiksessä ja vastassa paikallisvastustaja Kiteen Pallo. Mitä odotuksia huomiselle? No hyvät odotukset. Ei vielä hirveästi ole ehtinyt sitä jännittämään, mutta täällä paikallisvastustaja, itselle uusi paikallisvastustaja, niin kiva päästä tuolla helpellä avaamaan joma ura. Ja toivotaan, että yleisöä tulee, niin saadaan hyvä meininki halliin, ja mikä sen parempaa. Hyvä. Kiitos paljon Joosua ja tsemppiä huomiseen. Kiitos.